Tervehdys ja tervetuloa Länsi-Uudenmaan hyvinvointialueen ja OIMAn käyttökoulutukseen. Minä olen Tyystälän Maiju OIMalta ja tänään meillä on vammaispalvelun sijaisomaishoitajien koulutus. Muutama asia tähän Teams-koulutukseen liittyen. Eli tosiaan tämä koulutus nauhoitetaan. Tämä kestää vajaan tunnin verran, eli nauhoituksen voi katsoa myös myöhemmin. Ja tässä koulutuksessa ei voi käyttää mikrofonia eikä kameraa kuulijana, mutta mikäli kysymyksiä tulee mieleen, niin tuolta yläpalkista löytyy tuommoinen Q&A-osio, johon voi laittaa sitten kysymyksiä ihan anonyyminä tulemaan, niin näihin kerätään sitten vastaukset ja nämä tuonne LUVNin nettisivuille sitten kirjataan vastaukset kaikkiin kysymyksiin, niin niihin voi sitten käydä sieltä vastaukset katsomassa. Mutta tervetuloa tosiaan. Koulutus koostuu siten, että minä vedän ensin tästä dioilta ohjemateriaalia ja sen jälkeen kollegani Anna-Kaisa Sistonen siirtyy tuonne meidän demoympäristöön, jossa käydään sitten näitä kirjauksia hoitajan näkökulmasta ihan tekemässä meidän testihenkilöllä. Ja materiaalina meillä on tosiaan tässä sijaisomaishoitajien tämmöinen OIMA-ohje. Ja tätä emme käy kokonaisuudessaan läpi, vaan ohje sisältää paljon muutakin sisältöä, mutta tässä koulutuksessa keskitymme siihen, että mikä OIMA-palvelu on. Eli kerromme, mikä OIMA yleisesti on, ja sen jälkeen käymme vaihe vaiheelta läpi tuon tilin luomisen ja sisäänkirjautumisen tuonne OIMA-palveluun. Sitten kerrotaan verokorteista, eli verokortithan saadaan sieltä sähköisestä järjestelmästä automaattisesti, niitä ei tarvitse toimittaa hoitajan mihinkään, mutta tuolla dialla on vielä tarkempi ohjeistus verokortteihin liittyen. Näiden jälkeen tosiaan siirrytään tuonne kirjaukset palvelussa -osioon, eli Anna-Kaisa näyttää sitten tuolla demossa niitä kirjausten tekemisiä. Ja sen jälkeen, kun olemme tuon OIMA-palvelun demo-osuudessa esitelleet, niin palataan vielä tähän materiaaliin ja käydään läpi tällainen hoitajien muistilista, jossa on ohje sitten vielä tiivistetysti näiden kirjausten tekemiseen. Ja ihan loppuun vielä nämä hyvinvointialueen yhteystiedot. Ja tosiaan tämä koulutus tallennetaan, tallenteen voi katsoa myöhemmin, ja tämä materiaali on sellainen, jota pystyy myös sitten myöhemmin tuolta nettisivujen kautta tarkastelemaan tai pyytämään sieltä omalta hyvinvointialueen yhteyshenkilöltä tätä materiaalia itselleen. Mutta sen pidemmittä puheitta kerron vähän, että mikä OIMA on. Eli OIMA on selainpohjainen verkkopalvelu, jonka avulla Länsi-Uudenmaan hyvinvointialue maksaa omais- ja perhehoitajien sekä palkkionsaajien palkkiot ja kulukorvaukset. Ja OIMAa voi käyttää kaikilla laitteilla, joissa on pääsy internettiin, eli esimerkiksi tietokone, tabletti tai kännykän selain. Selain on sellainen, jolla OIMAa voi käyttää. Eli mikäli käyttää vaikka kännykällä, niin se näkymä on hieman erilainen kuin tässä nyt tietokoneella esitettynä, mutta kaikki samat kohdat löytyvät myös sieltä kännykän OIMA-näkymästä. Ja OIMAan tulee rekisteröityä ensimmäisellä käyttökerralla. Eli jotta tuo rekisteröityminen ja tilin luominen onnistuu, niin täytyy tosiaan olla pääsy internettiin, sähköpostiosoite sekä välineet vahvaan tunnistautumiseen, eli joko mobiilivarmenne tai sitten nettipankkitunnukset. Ja mikäli ei ole mahdollisuutta käyttää sähköisiä järjestelmiä, eli joku edellä mainituista puuttuu, niin edelleen hoitosuhteeseen liittyvät asiat voi ilmoittaa samaan tapaan kuin ennenkin, eli suoraan sitten hyvinvointialueelle. Ja mainitsen vielä sen, että tosiaan
hoitajina te käytätte Oimaa oman toimeksianto- ja hoitosuhteeseesi liittyvissä asioissa. Eli jos sijaistatte, niin silloin ilmoitatte ne omat toteutuneet hoitopäivät ja sitten taas vakituinen omaishoitaja ilmoittaa omassa Oimassaan mahdolliset pidetyt vapaapäivät tai muut omaan hoitosuhteeseen liittyvät asiat. Eli Oima tarjoaa tosiaan sähköisen väylän näiden ilmoitusten tekemiseen ja näin ollen vapauttaa aikaa muihin tärkeämpiin asioihin näistä kirjausten tekemisistä. Eli tuolla Oimassa pystyy tosiaan ilmoittamaan nyt sijaisina toteutuneet hoitopäivät. Eli silloin kun hoitoa tapahtuu, niin voitte kirjata ne sinne teidän hoitopäiväkalenteriin. Tai sitten jos on jotain muita, esimerkiksi palkkiomaksuun vaikuttavia tekijöitä, joita täytyy ilmoittaa, tai jotain muuta viestiä laittaa sinne hyvinvointialueelle, niin se onnistuu täältä Oima-palvelun kautta. No, katsotaan nyt tarkasti vaihe vaiheelta, miten tuonne Oimaan tili luodaan ja miltä se sitten näyttää, kun sinne sisään kirjaudutaan. Eli kuinka Oimatilin pääsee luomaan? Menee osoitteeseen minun.oima.fi, niin pääsee suoraan tänne sisäänkirjautumisnäkymälle. Jos menee oima.fi nettisivuille, niin siellä on oikeassa yläkulmassa punainen lukkosymboli, josta pääsee tähän samaan näkymään, mutta tällä osoitteella pääsee tosiaan suoraan tähän sisäänkirjautumisnäkymään. Ja tosiaan painamalla tuolta luo ilmainen tilipainikkeesta pääsee tekemään sen rekisteröitymisen, joka näin ensimmäisellä kerralla tulee tehdä, jotta pääsee sen Oiman ottamaan käyttöön. Eli sen jälkeen, kun painaa tuosta luo tilipainikkeesta, niin tulee syöttää tänne lokeroon sähköpostiosoite, joka on itsellä tietysti käytössä. Ja sen jälkeen tänne lokeroon syötetään myös salasana. Ja mahdollisimman tietoturvallisen salasanan luomiseksi Luhdin hyvinvointialue suosittelee, että se olisi 15 merkkiä pitkä. Sen lisäksi siellä tosiaan olisi sitten isoja pieniä kirjaimia, numeroita sekä erikoismerkkejä. Ja tässä on muutamia näitä vaatimuksia, mitä täytyy vähintään salasanan täyttää, jotta pääsee etenemään tässä tilin luomisessa. Sen jälkeen, kun sähköposti ja salasana on syötetty, niin tuolta luo tilipainikkeesta pääsee etenemään. Sen jälkeen tulee tällainen Visma Connectin linkittäminen, jolla pyritään myös parantamaan sitä tietoturvallisuutta tässä Oima-palvelussa. Eli sen jälkeen, kun on syöttänyt nuo tiedot, niin tulee tällainen näkymä, josta edetäkseen täytyy painaa tätä vihreällä pohjalla olevaa painiketta, eli kyllä linkitä sähköpostini EID:hen. Ja tämän vaiheen jälkeen pääsee sitten tekemään sen vahvan tunnistautumisen. Eli kun klikkaa siitä vihreästä painikkeesta, niin avautuu tämä näkymä, jossa on nyt valittavissa sitten joko mobiilivarmenne tai verkkopankkitunnuksilla tehtävä vahva tunnistautuminen. Eli täältä valitaan joko se oma pankki tai mobiilivarmenne, mikäli mobiilivarmenne on otettu käyttöön, ja sitten tehdään tämän ohjelman osoittamilla vaiheilla tuo vahva tunnistautuminen. Ja tämä tunnistautuminen on pakollinen tässä kirjautumisvaiheessa, jotta pääsee sinne Oimaan niitä omia tietoja tarkastelemaan ja kirjauksia tekemään, mutta tätä ei tarvitse tehdä kuin tämän ensimmäisen käyttöönottokerran yhteydessä. Jatkossa sitten kirjautuu Oimaan sähköpostia ja salasanaa käyttäen. Sen jälkeen, kun on tehnyt tuon vahvan tunnistautumisen, niin tulee vielä tällainen turvakoodi, joka tulee syöttää sinne palveluun. Eli teidän sähköpostiin saapuneet kansioon tulee tällainen viesti, jossa on sitten tuo turvakoodi nähtävillä.
Ja tämä koodi on tosiaan 15 minuuttia voimassa siitä sähköpostin saapumisesta. Eli selain tulisi pitää auki ja sitten samanaikaisesti toisella välilehdellä tai esimerkiksi kännykällä tuo turvakoodi tulisi tuolta sitten hakea, jotta pääsee tuon tilin luomisen viimeistelemään. Eli sitten tämä koodi syötetään siellä selaimessa tuohon lokeroon ja klikataan vielä linkitä tili-painikkeesta. Ja sen jälkeen tulee tällainen näkymä, että tili on linkitetty ja se on nyt täysin käyttövalmis se teidän Oima-tilinne. Eli sitten klikataan vain täältä jatka-painikkeesta. Ja nyt on sitten päästy Oima-palveluun sisälle, eli rekisteröitymisen vaiheet on tehtynä ja jatkossa sitten kirjaudutaan sähköpostilla ja salasanalla. Mutta tässä tulee vielä tehtäväksi valinta, että missä roolissa haluat käyttää Oimaa. Ja teidän kohdalla se tietysti on tämä hoitajan rooli. Ei ole vaarallista, jos vahingossa valitsee täältä jonkin muun valinnan. Oikeassa yläkulmassa näkyy tämmöinen vaihda roolia -painike, josta sitten pääsee vaihtamaan takaisin tänne hoitajan rooliin, mikäli vahingossa valitsee täältä jonkin muun. Eli jos täältä valitsee vaikka työntekijän roolin, niin teillä sitten ei siellä välttämättä mitään näy, mutta hoitajan roolissa tulisi sitten näkyä. Toki tämä tietojen syöttö on vielä käynnissä tällä hetkellä, eli ei kannata hätääntyä, mikäli siellä ei välttämättä vielä sitä omaa sopimusta ole nähtävillä. Se varmasti tulee sinne mahdollisimman pian. Ja tosiaan meillä lisätietoja kirjautumiseen Oiman käyttöönottoon liittyen löytyy tällaisesta osoitteesta kuin ophtuki.oima.fi ja sieltä ratkaisut-osiosta löytyy perhe- tai omaishoitajille ohje näin otat Oima-palvelun käyttöösi, niin siellä on näitä sama ohje kerrottuna vielä vaihe vaiheelta kuvien kerran. No katsotaan tosiaan tässä ohjeessa vielä verokorttiasiaa ja siirrytään sitten tuonne meidän demoympäristöön tekemään kirjauksia. Eli tosiaan hoitajina teidän ei tarvitse toimittaa verokorttia meille Oiman suuntaan eikä hyvinvointialueelle, vaan palkkiomaksua varten käytettävät verokortit Oima saa suoraan sieltä Verohallinnon sähköisestä järjestelmästä. Se, mitä teidän täytyy huolehtia, on, että teillä on nimenomaan omaishoitoon yksilöity verokortti voimassa. Mikäli se on voimassa, tiedätte sen, niin silloin ei vaadi toimia, mutta jos teillä tuota verokorttia ei ole, niin silloin suosittelen kääntymään verottajan puoleen tai kirjautumaan tuonne Omaveroon, niin saa tuon omaishoitoon yksilöidyn verokortin hankittua. Eli silloin kun teillä on voimassa tuo toimeksiantosopimus, niin Oima hakee sitä sopimuksen mukaista verokorttia sieltä Verohallinnon järjestelmästä automaattisesti, eli teidän ei tarvitse sitä itse toimittaa mihinkään. Myöskään mahdollisia muutosverokortteja ei tarvitse toimittaa, eli nuo verokorttien tiedot päivittyy kyllä sinne pienellä viiveellä siitä, kun haette esimerkiksi muutosverokortin. Toki huomiona se, että mikäli verokortin hakee palkkionmaksua edellisenä päivänä, niin silloin se ei toki siihen seuraavaan palkkionmaksuun ehdi, vaan jos haluaa sitä omaa veroprosenttia päivittää, niin kannattaa se tehdä hyvissä ajoin ennen palkkionmaksupäivää, jotta se on huomioitu heti siinä seuraavassa palkkionmaksusta. Ja Oimassa tosiaan tuolla hoitopäivät näkymässä näkee sen voimassa olevan veroprosentin, eli millä palkkio on menossa maksuun, niin se näkyy siellä hoitopäivät näkymässä verokorttikohdassa. Tuota voidaan tarkastella hetken kuluttua Anna-Kaisan johdolla tuolla meidän demoympäristössä. Ja jos tosiaan tarkemmin haluaa perehtyä tähän omaisen perhehoidon verotukseen, niin vero.fi:stä löytyy aika kattavasti tietoa tähän liittyen. Mutta hyvä. Kiitoksia tähän asti.
kuuntelusta ja siirrytään nyt Anna-Kaisan johdolla sitten tuonne kirjausten tekemiseen. No niin, terve vaan kaikille minunkin puolesta. Mä olen Sistosen Anna-Kaisa ja mä näytän nytten tuolla kuvitteellisessa demoympäristössä, että miten tuonne omiin tietoihin pääsee viemään niitä toteutuneita hoitopäiviä, jotta sitten tulee palkkiot maksuun, ja näytän vähän muitakin tietoja, mitä tuolta Oima-palvelusta löytyy. Eli kuvitellaan tilanne, että on ensimmäinen kirjautuminen tehty ja on tosiaan vahva tunnistautuminen tehty, niin sen jälkeen Oima-palveluun kirjaudutaan ihan sillä teidän sähköpostiosoitteella ja sillä teidän keksimällä vahvalla salasanalla sieltä Oivan sisäänkirjautumissivulta. Tässä näkyy nyt Oima-palvelun etusivu, eli miltä tämä näyttää sijaisomaishoitajalle. Täällä on erilaisia reittejä päästä hoitopäiviin, mutta käydään ihan läpi näitä perustoiminnallisuuksia, mitä täältä löytyy. Täällä oikealla yläkulmassa löytyy aina teidän nimi. Täältä avautuu alasvetovalikko, josta te pääsette tarkastelemaan ihan teidän perustietoja tuosta Omat tietoni -painikkeen kautta. Tässä perustiedot-sivulla näkyy teidän peruskontaktitiedot, eli tosiaan nimi, osoite ja sähköpostiosoite, mikäli se on tuonne teidän tietoihin viety, ja sitten myös tilinumero ja mahdollisesti puhelinnumero, jos se on ollut hyvinvointialueella tiedossa, kun he ovat teidän tiedot tänne vieneet. Tarkastakaa aina nämä omat tiedot, että ne on oikein, ja mikäli huomaatte, että niissä on jotain korjattavaa, niin olkaa yhteydessä hyvinvointialueeseen, niin he pystyvät nämä tiedot teidän puolesta korjaamaan. Täältä vasemmalta löytyy tällainen valikko. Täältä te pääsette vaihtamaan salasanan tänne Oima-palveluun, mikäli teillä tulee sellainen tarve. Täältä pystyy vaihtamaan myös sitä omaa käyttäjätunnusta, eli sitä tunnusta, millä te kirjaudutte palveluun. Mikäli haluatte käyttää Oimaa jollakin muulla kielellä kuin suomen kielellä, niin se onnistuu tällä hetkellä ruotsin kielellä, ja sitten myös tässä huhtikuun aikana palvelua pystyy käyttämään myös englannin kielellä. Täältä löytyy myös Visma Connect-käyttöönotto. Mikäli ette ole tehnyt sitä ensimmäisen kirjautumisen yhteydessä, niin täältä pystytte ottamaan tuon Visma Connectin käyttöön, eli tuon kirjautumisen yhteydessä. Ja nämä omat perustiedot löytyi täältä oikealta yläkulmasta löytyvän teidän nimen takaa avautuvasta Omat tietoni alasvetovalikosta. Täältä myös pystyisi kirjautumaan ulos palvelusta. Tässä teidän oman nimen vieressä löytyy tämä Vaihda roolia -painike. Eli mikäli olisitte vahingossa valinneet rooliksi työntekijä, niin täältä Vaihda roolia -painikkeen takaa te pääsette kirjautumaan tänne hoitajan näkymään. Ja koska siellä ruudun takana on sijaisomaishoitaja, niin teidän rooli on sitten aina hoitaja noissa sijaisomaishoitaja-asioissa. Tässä Vaihda roolien vieressä on tämmöinen kysymysmerkki-nappi, josta löytyy Oima-palvelun kirjallisia ja kuvallisia käyttöohjeita, mutta palataan siihen vähän myöhemmin. Täällä Oiman vasemmassa yläpalkissa täällä löytyy erilaisia välilehtiä. Olemme nyt etusivun näkymässä, ja tästä pääsisi montaa eri reittiä voimassa olevien sopimusten hoitojaksoille tekemään kirjauksia. Eli tästä keskipalkista tai täältä vasemmasta palkista pääsee aina tietyn hoidettavan hoitojaksolle tekemään merkintöjä. Sitten kun teille on maksettu palkkioita Oiman kautta, niin tässä toki näkyy niitä maksettuja euroja ja sitten linkkejä palkkiolaskelmiin suoraan tästä etusivulta. Täältä ylävalikosta pääsee sopimukset -välilehdelle, jossa pystyy tarkastelemaan omia voimassa olevia sopimuksia. Ne löytyy tästä voimassa olevien välilehdeltä. Ja aina sopimuksen tietoihin pääsee klikkaamalla tuota hyvinvointialueen nimeä tuosta linkin kautta. Tässä hyvinvointialueen nimen vieressä lukee aina sitten, että kuka se on se hoidettava siinä kyseisellä toimeksiantosopimuksella. Täällä keskeneräisten kansiossa voisi olla sellaisia sopimuksia, jotka odottaa sähköistä allekirjoitusta joko teiltä
tai sitten hyvinvointialueen edustajalta, eli mahdollisesti uusia toimeksiantosopimuksia. Sitten kun molemmat osapuolet ovat ne allekirjoittaneet, niin hyppäävät täältä keskeneräisistä tuonne voimassa oleviin. Sen lisäksi täällä on päättyneiden toimeksiantosopimusten kansio, josta pääsee myös tarkastelemaan tuosta linkin kautta sitä päättynyttä toimeksiantosopimusta ja sen tietoja. Mennään täältä nyt voimassa olevaan sopimukseen ja käydään täällä vähän katsomassa, että mitä löytyy tuolta sijaisomaishoitajan sopimukselta. Sinne pääsee klikkaamalla tuota linkkiä. Tässä ihan ensimmäiseksi tulee tämmöinen sopimuksen yhteenveto, jossa näkyy perustietoja siitä teidän sopimuksesta. Näkyy sopimuksen osapuolet, sen lisäksi näkyy voimassaoloaikaa, palkkiotiedot, mahdollisia muita sovittuja asioita. Täällä demoympäristössä tämä sopimus on hieman suppeampi kuin se, mikä teillä siellä palvelussa oikeasti on. Täällä vasemmalla löytyy tämmöinen valikko, jossa löytyy myös muita kohtia. Mikäli teidän sopimukseen olisi liitetty vaikka joku liite, niin se löytyisi täältä dokumentit-osiosta. Täältä löytyy myös palkkiomuutokset välilehdet, jossa voi tarkastella, mikäli teidän voimassa olevalle sopimukselle on tehty palkkiomuutoksia. Esimerkiksi indeksikorotukset näkyisivät sitten täällä. Palkkiolaskelmat välilehdellä täällä sopimuksen tietojen takana löytyy teille maksetut palkkiot täältä Oima-palvelun kautta. Ja täällä on sitten listattuna ne kaikki palkkiolaskelmat ja tuosta sinisen linkin kautta pääsee sitten tarkastelemaan tätä palkkiolaskelmaa. Ja se on tällainen erittäin perusmuotoisen näköinen palkkiolaskelma, missä on sitten laskettu vuoden alusta kertymää ja kyseistä palkkiota. Kaikki palkkiolaskelmat löytyvät myöhemmin sitten myös täältä palkkiot välilehdeltä. Valitettavasti täällä demoympäristössä ei niitä näy, koska täällä ei oikea raha liiku, niin ne eivät tänne nouse ollenkaan, mutta täältä te pääsisitte sitten näkemään kaikkien sopimusten palkkiolaskelmat myös kootusti. Raportit välilehdeltä pystyy ne hoitajat, jotka ilmoittavat kilometrikorvauksia tai matkakorvauksia tai muita korvauksia, niin lataamaan itselleen sellaisia veroraportteja verottajalle toimitettavaksi. Nämä koskettavat lähinnä perhehoitajia nämä raportit tällä hetkellä. Mennään takaisin tänne Oima-palvelun etusivulle tuosta. Ja nyt jos haluaisin lähteä tekemään tuonne sijaisomaishoidon sopimukselle toteutuneiden hoitopäivien kirjauksia, niin voisin mennä siihen esimerkiksi tästä etusivulta. Tuolta tiedän, että sijaisomaishoitajana toimin tällaiselle hoidettavalle kuin Ankkadidi, niin klikkaan tuosta sinisestä linkistä ja pääsen tänne hoitopäivät näkymään. Täällä tosiaan näkyy tällainen kalenterinäkymä tuosta. Täällä oikealla yläkulmassa täällä on linkki takaisin sopimukselle, jos haluaisin mennä tarkastelemaan sopimuksen tietoja. Tässä hoidettavat kohdasta näkyy, että kenen kyseisen henkilön kalenterissa tällä hetkellä olen tekemässä kirjauksia. Mikäli minulla on useampi eri hoidettava, niin täältä pystyn hyppäämään tästä alasvetovalikosta toisen hoidettavan kalenteriin. Tässä hoidettavan alapuolella näkyy, että minkälainen verokortti minulla on täällä Oimassa voimassa. Ja sijaisomaishoitajilla tässä tulee olla tietysti omaishoidon verokortti. Tällä kuvitteellisella henkilöllä ei ole verokorttia ollenkaan. Tässä keskellä oleva alasvetovalikko, hoitojaksot-valikko, täällä näkyy kaikkia avoimia hoitojaksoja, eli nykyinen huhtikuun jakso, tulevaisuuden hoitojaksoja ja sitten maaliskuun jo mennyt hoitojakso, josta pääsisit täältä tarkastelemaan sinne tehtyjä merkintöjä. Ollaan nyt tässä huhtikuun jaksolla. Täällä ihan oikealla ylhäällä olisi tällainen vahvista painike, jolla pystyy vahvistamaan omasta puolestaan tämän kyseisen hoitojakson. Ja siitä tulee sitten tieto hyvinvointialueelle, että tätä sinun jaksoa voi alkaa jo tarkastamaan, kun olet sen vahvistanut. Mennään nyt tänne kalenterinäkymään. Miten pääsen merkitsemään yksittäisen hoitopäivän? Ihan yksinkertaisimmillaan sillä tavalla, että klikkaan sitä päivää, minne haluan tällaisen hoitovuorokauden käydä merkitsemässä. Ja tähän oikealle avautuu tällainen ponnahdusikkuna. Päivän tyypiksi laitetaan tuosta hoitopäivä.
Ja täältä alhaalta painetaan tallenna ja sulje -painiketta. Ja noin olen kirjannut siihen yhden tällaisen hoitovuorokauden. Kellonaikoja ei tarvitse palveluun syöttää, sen takia ei kannata välittää, että tuolla lukee tuo yhteensä 000. Tällainen kalenterimerkintä, missä on tällainen sininen hoitopäivä merkitty, niin tämä on yksi hoitovuorokausi. Mikäli haluttaisiin merkitä vaikka viikonlopun kestävä tällainen hoitojakso, jossa on perjantaista sunnuntaille tehty hoitoa, eli työt on aloitettu perjantaina ja lopetettu sunnuntaina, niin kyseessähän on 2 hoitovuorokautta. Niin nämä merkinnät tulee tehdä sillä tavalla, että ne merkitään aina aloitusvuorokauden mukaan ja merkitään vain niin monelle päivälle kuin on tarkoitus maksaa näitä kokonaisia hoitovuorokausia. Eli tehtäisiin merkintä tuohon perjantaille, valitaan päivän tyypiksi hoitopäivä, painetaan alhaalta tallenna ja sulje. Tehdään myös merkintä tuohon lauantaille, päivän tyypiksi hoitopäivä, sitten painetaan alhaalta taas tallenna ja sulje -painiketta. Tässä vaiheessa ei merkitä tuonne sunnuntaille nyt hoitopäivää siitä syystä, että mikäli merkitsisin tänne myös sunnuntaille hoitopäivän, niin tästä perjantai, lauantai ja sunnuntai, niin siitä tulisi sitten 3 vuorokautta maksua. Eli mikäli on tarkoitus, että maksetaan vain 2 kokonaista vuorokautta viikonlopulta, niin merkitään aina aloitusvuorokauden mukaan sitten 2 kalenteripäivää tänne palveluun. Tässä tosiaan, kun katsotaan tätä kalenteria, niin täällä on nyt 3 hoitopäivää merkitty ja tämän perusteella minulle maksettaisiin 3 toteutunutta hoitovuorokautta. Mikäli tuolla olisi sunnuntailla vielä yksi tuollainen merkintä, niin sitten minulle maksettaisiin 4 toteutunutta hoitovuorokautta. Jos minä haluaisin poistaa tuolta, lähti väärään suuntaan, virheellisen merkinnän, esimerkiksi tuo keskiviikon merkintä olisi virheellinen, se tapahtuu sillä tavalla, että klikkaan sitä keskiviikkoa. Tähän avautuu tämä sama valikko. Täällä ylhäällä on tällainen tyhjennä kirjaukset -painike. Klikkaan sitä ja sitten taas alhaalta tallenna ja sulje tuosta. Noin. Ja näin me saatiin pyyhkästyä tuolta keskiviikolta se merkintä pois. Eli kun te teette tänne itse kirjauksia, niin jos te huomaatte, että kirjasitte jollekin väärälle päivälle ja sitä teidän jaksoa ei ole vielä laitettu maksuun asti tuolta hyvinvointialueelta, niin te pääsette vielä tekemään korjauksia sinne teidän merkintöihin. Tässä kalenterin yläpuolella on tällaisia pikavalintanäppäimiä. Täällä on esimerkiksi tällainen valitse arkipäivät -näppäin, joka valitsee kaikki kuukauden arkipäivät aktiiviseksi. Eli jos haluaisin tehdä jonkun kirjauksen, joka on jokaiselle arkipäivälle samanlainen, niin painan valitse arkipäivät -näppäintä ja sen jälkeen täältä muokkaa päiviä -painiketta ja tekisin tähän sen valinnan, että minkä tyyppisiä päiviä nämä olisi ja painaisin tallenna ja sulje. Samalla tavalla, jos haluaisin tehdä kirjauksen joka ikiselle kuukauden päivälle, niin painaisin tuosta valitse kaikki. Sitten valitsisin täältä muokkaa päiviä ja jos ottaisin päivän tyypiksi hoitopäivän ja painaisin alhaalta tallenna ja sulje, niin kaikille päiville tulisi kirjattua yksi kokonainen hoitovuorokausi. Tuosta tyhjennä valinnat -painikkeesta voin poistaa nämä 2 aktiivista valintaa. Täältä löytyy myös tällainen monisyöttönappula, jonka avulla voin valita täältä kalenterista valitsemia päiviä tuolla tavalla aktiiviseksi. Noin. Ja kun painan täältä muokkaa päiviä, valitsen päivän tyypin, painan alhaalta tallenna ja sulje, niin tänne tulee niille päiville, jotka valitsin aktiiviseksi, niin identtiset kirjaukset tämän monisyöttönappulan avulla. Eli hoitaja saa itse päättää, että syöttääkö aina yksi päivä kerrallaan vai onko ne päivät sillä tavalla samanlaisia, että voisi käyttää tuota monisyöttönappulaa sitten hyväksi. Tässä hoitojakson kalenterin yläpuolella on tämmöinen hoitojakson huomautukset -kenttä, jossa te voitte jättää viestin hyvinvointialueelle.
Ja nyt hyvinvointialueelta onkin tullut pyyntö, että kun kirjaudutte Oimaan, niin voisitteko ilmoittaa teidän käytössä olevan sähköpostiosoitteen tästä hoitojakson huomautukset kentän kautta, niin he pystyvät käydä sen teidän tietoihin viemässä tuolla palvelussa. Eli tähän voi kirjoittaa teidän sähköpostiosoitteen. Noin, laitoin siihen nyt esimerkkiosoitteen ja painetaan tuolta, että tallenna huomautus, niin näin hyvinvointialueen työntekijät saavat tuon teidän sähköpostiosoitteen tietoon ja he pystyvät sitten käydä sen tuonne teidän taustatietoihin viemään ja muokkaamaan. Tähän pystyisi myös kirjoittamaan, eli mikäli on sellainen tilanne, että jonakin kuukautena te olette unohtaneet ilmoittaa toteutuneet hoitopäivät, niin tässä hoitojakson huomautukset kentän kautta te voitte kertoa, että helmikuussa toteutuneita hoitopäiviä oli 2. helmikuuta ja 5. helmikuuta. Ja sitten painetaan tallenna ja huomautus. Ehkä kirjoittaisin vähän pidemmän viestin, enkä näin lyhyttä, jotta siitä kävisi ilmi, että te olette aikaisemmin unohtanut ilmoittaa nuo päivät ja pyytäisitte sitten niitä nyt jälkikäteen sitten maksuun. Tästä te pääsette aina muokkaamaan tai poistamaan tuon teidän kommentin, jos te haluatte sitä vielä tarkentaa. Niin kauan kunnes se on sitten hyvinvointialueelta käyty kuittaamassa luetuksi, niin tällä hoitojakson huomautukset kentällä pystytte jättämään kommentteja sinne hyvinvointialueen päähän. Päältä. Sitten kun todetaan, että tänne on kaikki kommentit jätetty ja täällä on nyt 4 päivää ilmoitettu noita toteutuneita hoitovuorokausia, niin täältä ylhäältä voidaan painaa tätä vahvista painiketta ja tässä tuleekin näkyviin, eli montako hoitovuorokautta teille olisi sitten tämän perusteella tulossa maksuun ja totta kai niitä hoitopäiviä saa ilmoittaa aivan sen hyvinvointialueen ohjeistuksen mukaan, eli mikäli on sovittu, että se on 2 päivää tai 3 päivää kuussa, niin tietysti sen mukaan sitten tehdään myös ne ilmoitukset täällä. Ja tästä sitten painetaan vahvista hoitojaksopainiketta. Jos nyt vielä tässä vaiheessa huomaisit, että tuonnehan jäi virhe tuonne kalenteriin, niin teillä on vielä mahdollisuus palauttaa tämä jakso muokattavaksi, koska se on tällaisessa tilassa kuin hoitaja hyväksynyt, eli sitä ei olla vielä ehditty hyvinvointialueella tarkastaa. Niin tästä palauta muokattavaksi te pystytte tämän jakson palauttamaan vielä avointilaan. Sen jälkeen te voitte käydä tekemässä tänne muokkauksia, eli esimerkiksi vaikka poistamassa 1 päivän tuolta klikkaamalla sitä päivää. Täällä ylhäällä oli tämä tyhjennä kirjaukset painike ja alhaalta tallenna ja sulje. Noin. Ja sitten täältä ylhäältä uudestaan painetaan tuota vahvista painiketta. Ja tästä vielä nähdään uusi laskelma, eli 3 kappaletta noita hoitovuorokausia menisi nyt sitten teille maksuun tällaisten ilmoitusten perusteella. Ja tuosta vahvista hoitojakso. Noin. Ja tästä kun tämä on nyt tällaisessa hoitaja hyväksynyt tilassa, niin hyvinvointialue pystyy tulemaan tänne teidän kalenteriin ja tarkastamaan, että onko siellä ilmoitukset niin kuin pitää ja siirtämään sitten palkkion maksuun. Hyvinvointialue pystyy myös teidän puolesta tekemään niitä kirjauksia tänne palveluun ja he pystyvät myös takautuvasti tekemään sinne korjauksia, eli ette pysty mitään peruuttamatonta vahinkoa täällä palvelussa tekemään, eli kaikki saadaan korjattua kyllä ihan tulorekisteri-ilmoituksiin asti. Eli rohkaisen kaikkia ottamaan Oima-palvelun käyttöön ja kokeilemaan näitä päivien syöttöjä täällä, niin te pääsette täällä sitten aina katsomaan myös, että mitä siellä on edellisillä kuukausilla ilmoitettu, että oletteko käyneet joko itse ilmoittamassa vai onko hyvinvointialueen työntekijä tehnyt sen teidän puolesta, jos te olette jollakin muulla tavoin sen tiedon heille antaneet. Ja täältä tosiaan sitten pääsee tarkastelemaan täällä näiden jo toteutuneiden ja maksuun menneiden jaksojen palkkiolaskelmia myös täältä hoitopäivät näkymästä.
Eli täältä avautuu ja näkyykin sitten, että on maksettu 3 kappaletta. Täällä demoympäristössä nyt 1 hoitovuorokauden arvo on ollut tommonen, mutta teillä tietysti on ihan omat summat siellä teidän sopimusten mukaan. Täältä pääsee myös takaisin tuonne kyseisen sopimuksen tietoihin. Ja mainitsinkin tuossa aikaisemmin, että täällä oikealla ylhäällä löytyy tämmöinen ohjeet-painike, kysymysmerkki-painike, niin täältä pystyy hakemaan ihan Oima-palvelun käyttöohjeita. Täällä on semmoisia kuvallisia ja kirjoitettuja käyttöohjeita meidän palveluun. Ne ei ole mitenkään Länsi-Uudellemaalle luotuja, vaan ne on ihan yleisiä tämmöisiä teknisiä käyttöohjeita, eli miten pääsee esimerkiksi hoitopäivää syöttämään, mutta ei ole semmoisia, että mitkä päivät katsotaan semmoisiksi toteutuneiksi hoitopäiviksi, niin tämmöisiä linjauksia täältä ei löydy. Tästä pystyy myös vaikka hakemaan kirjoittamalla niin tietynlaisia ohjeita sitten täältä kysymysmerkin takaa. Joo, hypätään sitten vielä hetkeksi takaisin tuonne kirjalliseen materiaaliin. Otan tuolta vähän muistilistaa tuohon ja uuden jaon päälle. Täältä. Noin. Eli tosiaan palkkionmaksupäivistä ja muistilistakirjauksiin, niin sijaisomaishoitajilla niin palkkiot maksetaan hoitojaksoa seuraavan kuun viimeisenä arkipäivänä. Eli nämä huhtikuun palkkiot tulee teille maksuun toukokuun viimeisenä arkipäivänä. Ja kirjaukset näistä huhtikuun tapahtumista, eli toteutuneista hoitopäivistä, pitäisi tehdä viimeistään toukokuun 3. päivään mennessä. Eli aina hoitojaksoa seuraavan kuun 3. päivään mennessä, kun teette kirjaukset sinne jaksolle, niin sillä voidaan taata se, että se palkkio tulee sitten sen seuraavan kuun viimeiseen päivään mennessä myös teidän tilille. Ja mitä sinne jaksolle tulisi kirjata, niin tietysti nuo toteutuneet hoitovuorokaudet. Ja vielä sillä periaatteella, eli mikäli teille viikonlopusta on tarkoitus maksaa 2 vuorokautta ja te olette aloittanut perjantaina, niin kirjatkaa perjantaille ja lauantaille se toteutunut hoitopäivä, mutta älkää kirjatko sinne sunnuntaille mitään, niin sieltä ei nouse sitä ylimääräistä 3. päivää maksua. Ja mikäli teillä on sinne hoitojakson huomautukset kenttää jotakin nykyiseen hoitojaksoon liittyen, sopimukseen liittyen tai muuta, niin sieltä pystyy sen tiedon antamaan myös hyvinvointialueelle. Ja ensimmäisen kirjautumisen yhteydessä tietysti toivottiin, että jos ilmoittaisitte sen teidän käytössä olevan sähköpostiosoitteen, niin se voidaan tuonne teidän tietoihin tallentaa. Ja palkkion maksu perustuu tosiaan toteutuneisiin ja ilmoitettuihin tapahtumiin. Eli mikäli tuolla hoitojaksolla ei ole merkintöjä, niin palkkioita ei nouse maksuun. Mutta mikäli tosiaan nyt, jos ruudun toisella puolella on henkilöitä, jotka ei sähköisiä järjestelmiä käytä, tai ei ole vaikka verkkopankkitunnuksia tai sähköpostiosoitetta teillä käytössä, niin voitte ihan entiseen tapaan toimittaa niitä tietoja teidän hoitojaksoista tuonne hyvinvointialueelle, ja hyvinvointialueen työntekijät sitten teidän puolesta tekee ne teidän kirjaukset. Eli voitte toimia entiseen tapaan, mutta mikäli teillä on mahdollisuus tehdä Oimaan omat tunnukset, niin vahva suositus on, että käykää itse tekemässä ne kirjaukset suoraan sinne, niin säästetään sitä hyvinvointialueiden työaikaa siinä, että te käytte suoraan ilmoittamassa Oimaan ja he vaan siellä sitten tarkastaa ne, kuin että erikseen lähettäisitte vaikka sähköpostilla ne hyvinvointialueelle ja he sitten sieltä kävisi syöttämässä teidän puolesta. Mutta noudattakaa aina hyvinvointialueelta tulleita ohjeistuksia, kun teette noita kirjauksia tuon Oima-palveluun. Ja mikäli teillä ei ole tällä hetkellä vielä hankittuna omaishoidon verokorttia verottajan järjestelmään, niin olkaa sinne verottajaan yhteydessä, joko vero.fi. Sieltä käykää asettamassa itsellenne voimaan omaishoidon verokortti tai olkaa muulla tavoin yhteydessä sinne verottajaan, niin me saadaan automaattisesti ne verokortit sitten tänne palveluun suoraan sähköisiä rajapintoja pitkin, eli ei tosiaan tarvitse toimittaa mitään paperisia tai mitään muitakaan versioita verokorteista, ei Oimaan eikä hyvinvointialueelle. Tai jos teette muutoksia teidän veroprosenttiin, omaishoidon tuen veroprosenttiin, niin niistäkään ei tarvitse erikseen ilmoittaa hyvinvointialueelle eikä Oimalle, vaan me saadaan se suoraan sähköisesti verottajalta se tieto tänne meille. Tosiaan Oima-palvelun käyttöohjeita, kun olitte kirjautuneena, niin löytyi sieltä oikeasta yläkulmasta kysymysmerkin takaa.
Ja mikäli ette ole kirjautuneena Oima-palveluun, niin meillä löytyy tämmöinen tukisivusto kuin oph-tuki.oima.fi, josta löytyy esimerkiksi kirjautumiseen ja tunnistautumiseen olevia ohjeita täältä ratkaisut-kohdasta. Eli ei tarvitse olla kirjautuneena Oimaan, mutta pääsee silti selaamaan meidän käyttöohjeita tuolla netissä. Tämä kirjallinen materiaali, missä on tosiaan kuvina ja teksteinä vielä tuota samaa asiaa, mitä näytinkin tuolla demossa, niin tämä löytyy tuolta Länsi-Uudenmaan hyvinvointialueen nettisivuilta. Toimitamme sen sinne tämän koulutuksen jälkeen. Ja sen lisäksi myös tämä videomateriaali tästä koulutuksesta löytyy sitten sieltä Länsi-Uudenmaan hyvinvointialueen internetsivuilta, samasta paikasta, mistä löytyy tämä koulutuslinkki. Niin pääsette sieltä vielä tutustumaan uudelleen tähän videoon ja sitten tähän kirjalliseen materiaaliin, missä on kirjoitettuna tekstinä ja kuvina samat asiat, mitkä ollaan nyt tänään sitten kerrottu videon muodossa. Täältä löytyy täältä kirjallisesta materiaalista myös sitten hyvinvointialueen yhteystiedot. Nämä on toki samat, mitkä on hyvinvointialueen nettisivuilla vammaispalvelun omaishoitoon liittyen. Kiitos tästä. Herääkö vielä Maijulla esimerkiksi jotain, tuliko mieleen tuossa, mitä unohdin mainita? Ei lisättävää täältä päästä. Minä kiitän kaikkia osallistumisesta ja toivottavasti otatte Oima-palvelun käyttöön. Niin, ei mitään, kiitos oikein paljon kaikille Oiman puolesta ja Länsi-Uudenmaan hyvinvointialueen puolesta ja oikein mukavaa tiistai-iltaa kaikille. Kiitos.